Tervetuloa seuraavaan ekstra välihuuhailuun. Niin kuin eilen 3. päivänä tammikuuta puhuin, niin sanoin, että näitä voi tulla lisääkin ja niin näitä nyt tuleekin. Tänään on 4. päivä tammikuuta ja kyllä lunta yhä on, joten lähdenpä tsekkailemaan muutaman muun paikan, joka minua on kiinnostanut nähdä lumisena. Lähdinpähän nimittäin kävelemään tänne päin, jossa on tämä entisen ala-asteeni takana oleva urheilukenttä, eli Leppätien koulun takana oleva urheilukenttä. Katajatietä pitkin lähdin kävelemään. Koirapuistoon päin. Tästä hieman näkyy, kun tuolla on kans kauniisti värivaloja, tuommoinen itse asiassa värivaloseinämä jossain talossa. Tästä näkee nyt sen, että tuo kenttä on jäässä, tuo urheilukenttä, ja sitten sen takana on tuo yksi mukava kuusi. Joka näyttää hauskalta ja isolta yhden talon pihalta aina tähän kohtaan. Ja sittenhän minä tajusin yhden asian, joka on kokonaan käynyt minulta esittelemättä. Ennen minua ei edes houkuttanut kauheasti lähteä tuonne pimeällä kävelemään tuonne päin, mutta olen unohtanut niillä ensimmäisilläkin kerroilla, kun kävin esittelemässä koirapuiston uudistuksen, niin olen kokonaan unohtanut mainita sen, että kesällä kun tuolla kävelimme yhdessä huuhailussa, niin huomasimme, että enemmän valoja oli tuonne, katuvaloja tuonnekin asennettu. Nyt näyttää jopa aika houkuttelevalta. Että saattaapa olla, että esittelen tässä vielä jonain päivänä senkin. Mahdollisesti illalla, mutta ennen sitä käyn itsekseni päivällä vielä. Tuo punainen sähkökaappi, tai mikäli talo onkaan, punaiseksi kuitenkin maalattiin muutama vuosi sitten, niin se näyttää hauskalta täällä muuten valkoisessa luonnossa. Ja nyt sitten alamme saapumaan taas tähän tielle, jonka esittelin kerran syksyllä. Ja ensimmäisen kerran viime kesänä edellisen kauden aikana huomasin, että tänne oli tullut nämä uudet lamput, jotta mukavampi kävellä täälläkin päin. Tällä reissulla myöskin aion käydä apteekissa. Alun perin se ei ollut suunnitelmissa, mutta nytpä on. Ja kyllä, täälläkin näyttäisi paljon paremmalta nyt, kun on tätä lunta, niin ensinnäkin uudet hienot valot ja sitten se, että valot vielä heijastuvat lumessa takaisin. Oikein hyvän näköistä. Ja täältä sitten näyttää tämä koirapuisto tällä tavalla valaistuna. Ja tämä ylämäki näyttää tämän näköiseltä. Ja kuntopolun aloitus. Johon on saatu nämä valot myöskin. Tällaista täällä tosiaan on. Nyt kun tänne nämä valot on saatu. No sittenhän tuolla on noita entisiäkin valoja, mutta tosiaan nekin taitaa olla uusittuja, koska ovat kuitenkin kirkkaita nekin, eri värisiä vain. Että kyllä, hyvät kävelymahdollisuudet täällä on näköjään pimeälläkin täällä kuntopolulla. Ja tuolla sitten taas se junarata, jonka ali pääsisi pidemmälle, ja yhtenä vuonnahan me kävimmekin siellä niin.
huuhelujaksoissa pitkästä aikaa katselemassa toissa vuonna. Mutta nyt emme mene sinne päin, vaan käymme taas tästä tälle yhdelle lempireitilleni, jonka keksin itse asiassa viime vuoden alussa jo. Ja tässä on sitten hiihtoladutkin taas tehty tähän tiehen niin kuin yleensäkin. Myös tämän näköistä täällä on tällä hetkellä. Täältä ylempää, jos katselee tuonne alas, missä me äsken olimme. Ja koirapuistoon, joka tuolla on. Mutta nyt sitten taas lähdetään jatkamaan matkaa tänne päin. Kylälle päin. Sitten tämän näköiseltä näyttää tuolla tuo jalkapallohalli Lukkarin koulun takana. Nyt sitten lähdin tästä päin, tai käännyin tästä kävelemään, josta eilen tulin takaisin kotiin, niin tätä reittiä sitten sinne apteekille päin kävelemään taas paloaseman ohitse. Nyt sitten olenkin kävelemässä tätä ihan normaalia reittiä takaisin kotiin, apteekissa jo äsken kävin ja tätä reittiä kävelen kotiin, mitä useimmiten tulee käveltyä kotiin, jos käy vain nopeasti kylällä. Hieno oranssi taivas taas näkyy tuolla puiden takana ja nyt on nyt haapunut taas kotipihaan, joten tähänhän tämä nyt sitten päättyy taas. Ja näemme sitten seuraavassa huuhailussa. Se voi olla, että sekin on lähipäivinä.